Eli olen Pete Heininen, 44-vuotias ikihävari. Harrastan biljardia ja nyt pienen tauon jälkeen yritän tehdä paluuta stand-up-lavoille. Viimeisin masennuskierre, niin se lähti siitä, kun toistakymmentä vuotta sitten, kun korvaongelmien takia jouduin lopettamaan rakkaat harrastukset, laskuvarjohyppäämisen ja laitesukelluksen. Ja samoihin aikoihin sitten lopetin päivätyöt ja siirryin pokeriammattilaiseksi. Se sosiaalisten kontaktien puute rupesi vaikuttamaan tosi paljon mielialaan. Ja muutama vuosi meni alkoholistina ennen kuin sitten päädyin tuohon ihan pohjalle. Ja en sitten nähnyt muuta ulospääsyä. Ne ihan niin kuin viimeiset kuukaudet ennen sitä yritystä, niin ne on hieman usvan peitossa. Että olen ollut masentunut jostain noin 12-vuotiaasta asti, mutta itse en tiedostanut sitä pitkään aikaan, että pidin itseäni täysin normaalina. Mikä siihen on vaikuttanut, niin että semmoinen tyypillinen suomalainen perhe, missä tunteista ei puhuttu eikä niitä näytetty, tunne-elämä on ollut vaikeaa. Ja sitten varmasti teininä tietysti alkoholikäyttö rupesi tulemaan mukaan, mikä on pahentanut. Yksi, mikä oli silloin niin kuin pahimman masennuksen aikaan, kun on harrastanut kaiken näköistä laitesukellusta ja laskuvarjohyppyä ja muutaman basehypyn tehnyt, niin sitten siinä tuntuu, että on jo tehnyt kaiken. Että ei ole enää mitään, mikä kiinnostaisi, mitä haluaisi elämältä, niin ei vaan halunnut elää. Ja oikeastaan ainoa syy, mikä silloin piti hengissä, että mulla on edelleen kaksi kissaa, niin niistä koen semmoista vastuuta ja se velvollisuuden tunne, että halusi huolehtia niistä ja sitten mietitytti, että mitä niille käy. No yksi syy on varmaan se, että silloin kun masennus oli pahimmillaan, niin sitten tulee semmoinen tosi niin kuin putkikatse että, ja itsekkyys, että ajattelee vaan itseä ja että itse tietää asiat ja tulee semmoinen, että kukaan muu ei voi ymmärtää ja että jos joku yrittääkin auttaa, niin se tuntuu semmoiselta väärältä. Että toipuminen lähti käyntiin, kun sai haavat paikattua ja päädyin Auroran päivystykseen. Siellä sitten lääkärin kanssa juttelin. Ja kun aikaisemmin mulle oli pari kertaa määrätty masennuslääkitystä, mutta mä olin ihan muutaman päivän kokeillut ja sivuvaikutukset oli niin pahoja, että lopetin sitten saman tien. Mutta nyt sitten lääkäri tiesi jostain uudesta tai uudehkosta lääkkeestä, mitä suositteli sitten. Ja muutenkin silleen ymmärsi ja osasi käsitellä ja sai mut kirjautumaan vapaaehtoiseen hoitoon. Puolitoista viikkoa olin Aurorassa ja se oli todella tärkeä juttu, että siellä oli ihmisiä, jotka kuunteli ja ymmärsi ja osasi neuvoa ja sanoa oikeita asioita. Ja pääasiassa sitten itse mietin, että mitä voi tehdä ja siellä Aurorasta just sai semmoisia työkaluja, että oppi tunnistamaan, että nyt lähtee niin kuin negatiivinen kierre tai mieliala menee alaspäin, niin niitä pikkuhiljaa ihan pieniä asioita, että rupesi välttelemään stressiä ja sitten tietoisesti lisäämään semmoisia pieniä positiivisia asioita. Ja tänä päivänä mulle kuuluu, voi sanoa, että tosi hyvää, ettei nyt silleen voi sanoa, että olisin niin kuin super onnellinen, mutta verrattuna aikaisempaan niin olen, että se muutos on ollut valtava ja en tunnista sitä vanhaa minä enkä koe olevani sama ihminen, että aika lailla niin kuin kokonaisvaltainen muutos, että kaikilla elämän osa-alueilla menee paremmin. Olen vaan pyrkinyt löytämään sen onnen ja iloisuuden semmoista asioista, mitkä ei maksa mitään. Itselle tosi tärkeää löytyä, että helpottaa kun tietää, että pystyy ihan pienillä asioilla parantamaan elämää.